tuohon kaivovesivalukaivoon. Suovesivalukaivoon, ja siis se on vähän semmoista huomenta. Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään olisi semmonen projekti kuin mulla on täällä tämmösiä terassilaudat. Ne on melkoisen huonokunnossa ennen kuin mä lähden vaihtamaan näitä. Mä ajattelin kokeilla semmoista, että auttaako oksalihappo, tuleeko siitä nätti. Kun levittää tohon, niin miltä se sit näyttää sen jälkeen, kun oksalihappo levittää, pesee ja vähän hankailee sitä, niin katsotaan millainen sit tulee ja sit pinnotus päälle, niin tuleeko siitä hyvä vai pitääkö sitten rupea vaihtaa noita lautoja, mutta se on sitten toisen päivän projekti, mutta lähdetään kokeilemaan sitä oksalihappoa, kun sanoo, että se pitäisi toimia, niin kokeillaan se. Joo, ekana me voitaisiin ottaa vähän vettä kannuun. Joku 900 milliä, niin vähän vajaa litra. Otetaan tästä sadevettä, kun tää on vähän puhtaan näköistä vielä, niin otetaan tosta vähän vettä, niin tää on muistaakseni litran pullo suurin piirtein, niin ei se niin tarkkaa ole, että laitetaan tosta noin vähän kiinni ja mennään hakemaan oksalihapot tonne, niin tää pitäisi sekoittaa 1 desi tähän mukaan. No niin, mä tulin tänne sisälle, niin täällä menee oksalihappo 3 kilon paketti. Koitetaan tätä saada auki tai jostakin. Tää on ihan piukas tavaraa. Miten tämmönen auki? Koska meillä on desimittaa tai vaakaa, niin me otetaan lasilla, niin semmonen puoli desi. Hiukan lisää, niin ton verran suurin piirtein. Laitetaan se tänne veneen joukkoon ja sekoitellaan. Niin. Sitten siitä tulee noin 10% liuos. Niin. Laitetaan tää kiinni. Noin. Tässähän kaikilla on sitten tietenkin hanska kädessä, kun tekee, niin ärsyttää silmiä ja ihoa ja kaikkea muutakin. Niin. Oho, puolet meni pöydälle. Pöydän kautta. Noin, ja laitetaan kansi kiinni ja omaiset on nähnyt. Ja sit sekoitellaan vähän, niin. Noin, voitais aloittaa ja kastellaan vähän rappuset ensin ja mä otin sadevettä nyt, kun tuolla oli kannu vähän ihan täynnä kuravettä ja täällä mökillä kaivovesi on vähän tommonen nihkeä, että eiköhän se passaa, niin nyt olla 10 minuuttia suurin piirtein ja harjataan sitä. Saadaan tasaisempi lopputulos. Niin. Sinne voi ihan reilusti, kun levittää vaan ja katsotaan, ettei jää mitään tommosia kuivia kohtia kauheasti, niin ei sit näytä rappuset ihan lehmän nuolemalta, niin reilusti vaan tavaraa ja
Äkkiä se litran pullokin häviää tästä. Nyt syö ykköset jo. Eiköhän se piisaa ja nyt odotellaan 10 minuuttia, niin katsotaan miltä se vaikuttaa. Nyt me voitais vähän harjoita sitä ja saada vähän parempi jälki, jos tästä nyt mitään iloa on. Hyvä harjoita. Tää on nyt oikein hyvä tähän tarkoitukseen. Nyt tuli ainakin testattu se, että kyllä se melkein vaatis sen painepesurin, mutta kyllä se vähän vaaleni tosta, että aika paljonkin itse asiassa. Katsotaan kun se kuivuu tosta, että kuivaalee se loppujen lopuksi tuli, mutta painepesuri. Mutta täällä mökillä on vähän hankala se virittää, kun ei tuu painetta niin paljon vettä. Ja sitten toi kaivovesi kun tossa, niin mulla on suo, tai periaatteessa suomaata toi on, niin se kaivovesi valuu tohon kaivovesi valuu kaivoon. No. Suovesi valuu kaivoon ja siis se on vähän semmoista, ei ole niin kaunista väristä. Se on vähän rusehtavaa ja vähän bakteeria siinä kasvaa, niin kyllä sillä saunavedet ja tämmöiset pesuvedet, mitä sit tarviikin, niin pesee, mutta ei sitä kyllä vittisi juoda, että joo. Niin katsotaan vähän päästä, miltä toi nyt näyttää, niin onko siitä mihinkään. Pitäisikö laittaa suuremmalla annoksella? Kyllä se aika hyvin kirkastus. Joo, että päivä pitää aloittaa aina kongilla. Mä en tiedä, pitäisi päästä näistä eroon, mutta ei se ole niin helppoa. Se on sama kuin joku muripuus. Tässä on vaan kofeiiniaddikti. Ei voi mitään. Täällä on niin rauhallista aina. Linnut laulaa ja joskus menee joku vene tossa. Kyllä tääkin on ollut. Ei tuu kyllä niin paljon aikaa vietettä kuin tarttis viettää, mutta se on jotenkin niin hankala aina lähtee. En mä tiedä miksi, mutta jostain syystä. Se joku menee veneellä. Mä en tiedä, ei täällä kuulu kameralle, mutta joo, ei täältä täytyy lähteä pois, täällä on niin kuuma. Ei tarkenee kyllä. Olisi kirkas vesi. Näkyy tuossa kaikki kivekkä. Yleensä tää on ihan vihreä. No joo, auringosta. No joo, en tiedä onko sitä apua. Kun olisi painepesuri täällä, niin se muuttaisi kunnolla ilmettä, mutta kyllä se niinku ihan kirkastus tossa aika hyvin, että pelkällä sillä aineella ja harjauksella, niin mutta harmi kun ei ole painepesuria täällä mahdollista, niin tai se on semmonen kauhean viritys, niin ei kannata semmosia. Tuo vaan sitten kyllästysaineet päälle ja kun maalaa muutenkin tän mökin, niin tuo on muuten hyvää ainetta. Maalattiin tuo toinen mökki tolla. Tässä näkee hyvin selvän eron. Tää on vähän tummempi kuin tämä. Tähän on laitettu hiukan sitä ainetta, kun sitä jäi silloin yli. Kun tää oli ihan valkoinen, kulunut kaikki aineet, niin Mutta tosiaan tää mökki tarvitsisi maalata sitten seuraavaksi, mutta ne on vähän kalliit ne aineet, että toikin purkki maksoi 60. Sillä sai ton pienen mökin, niin tähän menee semmonen 2, 3, 4 ehkä
noita, onko tää nyt joku 9 litraa vai se sanko, niin semmosia menee sitten just sen 3-4. Niin. Sitten on hyvä ongelma tietty on se, että molemmit rappuset, miten tonne tohon suurin piirtein pääsee, mutta tonne harjalle tulee olemaan ongelma. Katsotaan sitä sitten, mutta on sitten joskus. Mut joo. Tuolla hyppisi joku iso kala. Pakko lähteä nyt nappaa se pois tosta, kun se on oikein härnää tuolla kaislikossa, kun se hyppii. Niin laitetaan kamera ja alustalle. Ihan härnää tuolla. Heitetään pari kertaa ja katsotaan, tuleeko täältä mitään vai... Tuskinpa nyt tähän aikapäivästä. Heittämisen ilosta sitten, jos se muuta. Mikä siihen nyt tuli? Nää meni ihan solmuun, koko systeemi. Mä en oo tosiaan mikään kalastaja, että mä en ymmärrä kalastuksesta yhtään sen enempää. Että voi isä aina, hänen kanssa mä kalastelin. Se mitä yleensä sitten rannassa ja käytiin joskus tuolla saarella vähän kalastelemassa ja mitä hän nyt sit opetti. Niin. Tai enemmänkin mulle, no nyt tuli rehuja. Mä en tiedä, kun nää on kaikki vähän tämmösiä vanhoja ruostesia. Että onko sillä ruostella sitten merkitystä. Tuomme täältä muutama saanokkelu. Joo, ei täältä taida mitään tulla. Niin. Tää on nyt keskipäivää, eikä mitään kello 11. Eihän täältä mitään tuu. Eihän se tähänkään aikaan, mutta tää on niinku tähän mun kalastaminen vähän niinku harrastus. Että harrastus ne kaikki on, mutta mulla on ihan sama tuleeko sieltä kalaa vai ei, niin mä vaan heittelen, niin se on ihan mukavaa puuhaa muutenkin. Joo, eikä se ollut siinä ja lähdetään kotia päin ja vois joka video pelata tänään ja näinpäs päin, niin mennään kattoo videopelejä. Nyt vois pelata vähän Overwatchia ja näinpäs päin, niin mä laitan mulle 3D-tulostuksella että vähän isompi projekti, mutta katsotaan, koska se joskus valmistuu. Ehkä mä sitten jossain vaiheessa näen jotenkin sen, mutta näin poispäin. Mut nyt Overwatchia ja kohti huomisen seikkailuja.